Hei Jana, herätys! Hei! Avat silmät. Joo. Hyvä. Mitäs nyt? Mä olen Ander. Joo. Pidätkö? Joo. Okei. Minä mitan nyt sinun verenpaineen. Selvä. Autatko apua minulle? Joo, mitä? Okei. Voitko pois sinun... Riittääkö hiha? Joo, mutta parempi pois takia. Okei. Ja sitten hikau hyvä. Ja ojennat käsi. Joo. Täällä. Hyvä. Hei, huomenta Anna, terve. Huomenta. Hei, mitä kuuluu? Mitä se kello on? Se on 7:30. Sinun täytyy herää. Ahaa, Joo. onko jo aamu? On aamu, kyllä. Tästä aurinko paistaa. Onko sulla hieno ilma? On tosi hieno ilma. Tulet minun kanssa. Nousetaan ulos. Joo, minä otan sinua. Ei ongelmia. Ai. Nyt tämä pois. Ja sitten aha. Kyllä, odotat pieni hetki, minä otan vuorotuoli. Joo, että päästään liikkeelle. Joo. Nyt. Minä otan sinua nousen ulos. Joo, nyt. Mitäs sitten? Ota kiinni tästä ja käännytä. Joo, istu. Ettei se vaan lähde liikkeelle. Nyt menemme vessaan, vaihdetaan vaatteita. No mennään. Joo. Sitten pääsee syömään. Joo, sitten suomaan, mutta ensimmäinen täytyy vaihtaa vaatteita. Okei. Joo, kyllä. Kiitos. Menemme. Huomenta. Herätys. Onko nukunut hyvin? Joo, kyllä. Minä mitaan sinun verenpaineen. Okei. Anna käsi. Hita ylös. Onko se käsi hyvä siinä? On. Mikäs tämä on? Manseti. Nyt älä puhu. Hyvä. Sulla on hyvä verenpaine. Okei, mikä se tulos on? Kuinka paljon? 12,8. Okei. Entä mitä oli pulssi? Pulssi on 83. Onko se Tosi hyvä. normaali? Joo. Tule Anna. Kauhea vessanätä. Ota kiinni tästä. Tästä? Joo, nyt odota vähän. Käännytä, ota tästä ja nyt sä voit istua. Mitäs me tämän jälkeen tehdään? Tänään on suihkupäivä. Täytyy ottaa vaatteet pois ja sitten minä menen, otetaan esiliina ja suihkutaan sinua. Tässäkö me ollaan? Joo, sun täytyy istuta. Eiks mä tarvi suihkutuolia? Ei Mitäs tarvitse, mä voit pääsen istuta. tähän? Täytyy nousta ulos ja En. sitten ota kiinni tästä. En mä pääse nousemaan. Joo, minä autan sinua. Kato, ota kiinni tästä. Tästä? Joo, ja Ja mitäs tällä kädellä? minun kanssa. Minä autan. Nyt käännytään vähän. Nyt huima. Rauhoituu, ei. Nyt mä kaadun. Istu. Sä voit istua nyt.